Niin pitemmittä puheitta haluan esitellä teille, hyvät naiset ja herrat, Suomen Turun todellisen uuden ylpeyden. Täällä takanani on epälukuinen joukko, toinen toistaan komeampia nuoria miehiä, jotka jo tässä vaiheessa ansainevat valtaiset aplodit. Hyvät naiset ja herrat, Vilperin perikunta. Ja täällä jäseninä ovat ensinnäkin Reino Vilperi, mandoliini. Sitten Eetu Vilperi, kitara ja laulu. Sitten meillä on täällä laulajana myös tämä Matias Vilperi, joka on kuulemma äpärä lapsi tästä suvusta. Sähkökitaraa soittaa Paavo Vilperi tällä puolella. Ja sitten meillä on totta kai Konsta Junior, soittaa viulua täällä näin. Huomatkaa hänen aistikas hattunsa. Aitoa AK-tyyliä. Sitten meillä on bändin todellinen komea mies, hyvät naiset ja herrat, kitara ja laulu Arvid Vilperi. Ja sitten bassoa soittaa Ari Vilperi, ja hän on aitoon Vilperi-tyyliin sonustautunut aurinkolaseihin. Anteeksi, Olavi Vilperi. Ja sitten vielä banjoa soittaa, hyvät naiset ja herrat, Vili Vilperi. Ja Vilperin perikunnalta on juuri vastikään ilmestynyt heidän ensi LP-levynsä, jonka säveleitä saamme varmasti runsaasti kuulla tässä heidän aloitussetissään. Olkaa hyvä. Hello Turku! Hello Python! Mä käskyn sain synty maailmaan, mut heitettiin herkeni. No kirjat sain, on kotipaikka näin. Viiden sillan maa, viiden sillan maa. Ympäri maailmaa ja kauempaa etsin onneain. Sen kohtasin puistossa portaalin. Viiden sillan maa, viiden sillan maa. No duunin sain linjalta Hellakseen ja naiselle tein hellan yhteiseen. Ne toinen vei, koneella purkkaa tein. Viiden sillan maa, viiden sillan maa. Porttiin päin sitten kuljettiin. Siellä intoiltiin, mä ja intoni. Portti out, mut into vielä in. Viiden sillan maa, viiden sillan maa. Mä vanhenen ja siksi huomaan sen. Mua surettaa, kun vanha puretaan. Kun suojeltais edes ihminen. Viiden sillan maa, viiden sillan maa. Mä käskyn sain synty maailmaan, mut heitettiin heidekeni. No kirjat sain, on kotipaikka näin.
Kiitoksia. Se oli kappale Koti Turullemme, Viiden sillan maa. Seuraavaksi haluamme kosketella tuollain lähemmin. Kosketelkaa toisianne rock-klassikkoa nimeltä Looking Out My Back Door. Se on noin saanut meidän versiossamme sellaisen nimen kuin Lukiohäiriöinen ja kaikki tytöt siellä tarkkana. Minä soitan tässä mustaa munaa. Eikös tytöt tykkää mustasta? Shashalle ja Anjalle sanoin mennään kaljalle, mutta ne vain lähti jotain kirjoittelemaan. Olen mäkin pohtinut, mut kirjoittaa en tohtinut. Juu, lukihäiriöinen on. Kirjeessä mä tunnustin, kuinka häntä rakastin, mut ei nainen kirjoittanut takas ollenkaan. Sain toisen tytön osoitteen, kanssa eksyin Lontooseen. Juu, lukihäiriöinen on. Verovirasto mua lomakkeilla ahdistaa, ja kun mä niille vastaan nätkyt saan. Luulin, että vekseli oli STR:n adressi. Juu, lukihäiriöinen on. Vastaan mätkyt saa. Luulin, että vekseli oli STR:n adressi. Juu, lukihäiriöinen on. Kun kerran sitten viimeisen mä maailmasta erkanen, Pietari kilventää mua jo taivaan portilla. Jos ei löydy kirjasta mun nimeä, aion karjasta. Juu, lukihäiriöinen on. Kiitoksia. Ja seuraava meidän kappale kertoo meidän nuorisokriminaalista, joka on tuo nuorin meistä, eli Paavo Vilperi. Nimittäin hän on muun muassa tunnetun mäkihyppäjän kanssa samoilla urilla vähän, että murtautuu kioskiin ja varastaa sieltä kaikkea tuosta naminannaa ja muuta vastaavaa. Lisäksi hän on yrittänyt murtautua Typhonin lippukassaan ja minun Volvooni kerran. Hyi. Seuraava kappale on myöskin opetukseksi kaikille teille, jotka harkitsette kriminaaliuraa. Kappaleen nimi onkin Kytä Telo Rosmon. Eli I fought the law, but the law won. Kakkonen! Työttömänä ratkesin, lipittelee luo Assan, lipittelee luo Assan. Sitten puhalsin Typhonin, tikettimyyjän kassan, tikettimyyjän kassan. Paskalakit minut vei, niin päättyi puhallus. Rikos koskaan kande ei. Kytättelo, Rosmon, kytättelo, Rosmon. Epätoivo mut alas vei, ajatteluun ei aikaa, ajatteluun ei aikaa. Kakolassa ei olekaan, iloittelu ei juhlaa, paritteluuta en ojaa. Asianajajat on ihmistä, naureskelee nyt.
partaan laskeskelee mun varkat. Jos armahda ei koivisto, sitten mä kyllä karkaan, sitten mä kyllä karkaan. Kasvatus kai tehoton, minä vain kriminoin. Rosis sanoin, Ehoton! Tytättelo, Rosmon, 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 tytättelo, Rosmon. Kiitoksia. Nyt kun meillä on näitä Amerikan eläviä täällä, eli kuullaan todellista roots-musiikkia, niin Wilberin perikunnan eräs lähtöajatus oli tälle musiikin tekemiselle se, että me voidaan myös tulkita tällainen roots-kannalta näitä meidän kotimaisia juuria. Eli jos Tapani kansa olisi joskus 50-luvulla tehnyt tämän teoksen, joka on alkuperäisesti kyllä italialainen kappas vaan. Jos hän olisi sen tehnyt 50-luvulla Memphis, Tennesseeissä, se olisi voinut kuulostaa tältä. Ja tässä biisissä esittelemme meidän Olavi Wilberin roots-instrumentin, eli slap-basson oikein sellainen, että pysy siinä esillä vaan. Toivon aina, että vältyn kaltaisilta tytön tuon. Tunnen puistatuksen taas, kun hänen katseensa vain luon. Taas hän kyynel sylmin saapuu luen, anteeksi hän saa. Ennen päätös aina horjui, vaan sen tahdon lopettaa. No päättyneet on meille jollain teissä miten vain. Päättyneet on päivän oppi poika olostain. Kestäneen niin ei liidinä leikkikehässä. Kilvatan raiteet, jotka löysin edespäin. Sai. Oh, saku, oh, shoo-be-doo, oh, you-be-doo, oh. Muistan aina sanat, jotka lausuin, kun me erottiin. Suoraan toisen syliin juoksit, näin se mulle kerrottiin. Ensin uskonut en lainkaan, mä unohdin. Minkä iskun sitten sainkaan totuuteen, kun heräsin viimeinkin. Mutta päättyneet on päivän, jolloin tein sä miten vain. Päättyneet on päivät, oppi poika olostain. Kestäni niin kai tiedetään leikkikehässäin. Kiiltävät on raiteet, jotka löysin edestäin. Sai. Oh, you-be-do-be-do, oh, shoo-be-do, oh, you-be-do, oh. Ja arvon yleensä, Olavi Wilberi. Päättyneet on päivät, jolloin teit sä miten vain. Päättyneet on päivät, oppi poika olostain. Kestäneeni vain teille nää leikkikehässäin. Kiiltämätön raiteet, jotka löysin edestäin. Sai. Oi dai. Oh, saku, oh, shoo-be-doo, oh, you-be-doo, oh. Arvon yleisö, Olavi Wilberi. Slap-basson taitaja Suomen Turusta. Seuraava kappale on sitten meille niin rakasta reggae-musiikkia. Ja kappale koskettelee tätä meille niin rakasta taloudellista tilannetta, eli lamaa. Meillä on ihan omat lääkkeet. Me pelataan ihan omaa peliä tämän lamakin suhteen. Kappaleen nimi on Lamatappo Talkot ja sen tulee teille sielukkaasti tulkitsemaan. Paavo Wilberi, ole hyvä. Huomatkaa myös meidän rytmiryhmämme Bengaalin neekerit.
Laman tappotalkoot. Suomi nousee tuoppi kerrallaan. Ota kotona jo pohja. Pistä kaikki räät humalaan. Laman tappotalkoot. Istu illat ravintolassa. Laman tappotalkoot. Anna chupun maksaa omansa. Lama pistää miettimään, on opittava säästämään. Taisteltava vastaan, täytyy vastuuta kantaa. Laman tappotalkoot. Hommaa yöksi hoito kotiisi. Laman tappotalkoot. Hän voi maksaa taksimaksusi. Jos vuokran maksu tilhettää, älä illaksi kotiin jää. Vuokraa kämppässä kannattaa, menet suvun luokse nukkumaan. Laman tappotalkoot. Käy murun luona syömässä. Laman tappotalkoot. Hänen luonaan vaatteet pesätä. Laman tappotalkoot. Suomi nousee tuoppi kerrallaan. Laman tappotalkoot. Pistä kaikki rahat humalaan. Hoi! Pojan kappale loppus jo. Kiitoksia. Seuraava kappale on meidän kannanottomme tähän holhousyhteiskuntaan, kun pitäisi lenkkeillä ja syödä kasviksia ja olla vain yhden naisen kanssa sillä elämänsä aikana tai miehen. Eikä missään nimessä tupakki eikä alkoholiin. Meillä on vähän vastakkainen käsitys tästä elämästä ja sitä tavallaan sitten tässä profetoimena kappaleemme All Right. Se on all right, etsi reilusti nautintoja. All right, panna käteistä haisemaan. Se on all right, unohtaa uskollisuus. All right, noita joka päivä nainen uus. Voit naiselles vannoa monogamiaa. Huomaat silti vieras se vasta on magiaa. Ei uskollisuutees usko naises kuitenkaan. Tee huorin vaan. Se on all right, syödä lihaa ja makkaraa. Se on all right, mene grillille jonottamaan. Se on all right, syödä megapaskan mausteiset. All right, tuskin irsolusta hyötyneet. Voit järsiä salaattia ja itua. Terveellisesti lisää vuosia kitua. Muista oikeesta päästä elämäs lyhenee. Mitä sitä säästelee? Se on all right, juoda viinoa ja rällästää. Se on all right, vaikka joskus närästää. Se on all
vetää ketjussa tupakkaa. Se on alright, anna muiden hölkätä vaan. Vaimo ilmasta sua silloin tällöin estelee. Mitä siitä se kovaakin elämää kestelee? Anna palaa vaan, Jos sen puheista sulta vedä vaikka tupakkaa. anna palaa vaan. Tai mene kapakkaan. Se on alright, me elämme kerran vaan. Se on alright, mennä suoraan asiaan. Se on alright, pistä vauhtia masinaan. Se on alright, vasta vaan aina jarrutetaan. Se on alright, se reilusti nautintoja. Alright, panna käteistä haisemaan. Se on alright, unohtaa uskollisuus. Alright, hoita joka päivä näin minuus. Ehkä se oli vähän provosoiva sanoma, mutta anyway, Vilperi. Mutta sitten kun oikein paljon tuolla all right rällästää, niin sitten saattaa seuraavana aamuna tulla niinku Arvidille aina tulee tommosia huonoja huomenia. Kerro siitä. No mä kerron teille nyt. Kyllä yhteen country-tilaisuuteen aina yksi vanha blues mahtuu vai mitä? Huono huomen, seuraavan kappaleen nimi. Aika hyvä, kyllä toi meille riittää. Särkepää, kaikki tiletää, huono huomen. Voi kun tulis pappi, se sanois aamen. En tätä kestä enempää. Liikaa join, mellastin ja hulinoin ja nyt kuolen. Ylläin tunnen suuren huolen. Nyt voisko mikään parantaa? En naistani mä näe. Se lähti matkaan toisen, mut ennen lähtöään otti kossun ja joi sen, jos sen kunnin joskus näen sen tapan saastamoisen, mut nyt tapan vain krapulaa. Paavo! Naistani mä näen, se läksi matkaan toisen, mut ennen lähtöään otti kossun ja joi sen, jos sen kunnin joskus näen sen tapan saastamoisen, mut nyt tapan vain krapulaa. Särkepää, kaikki tilettää huono huomen. Voi kun tulis pappi ja sanois, en tätä kestä enempää. Huono huomen, Ja mulla vielä särkepää. huono huomen, Voi kuinka kaikki tilhettää. huono huomen, Ei muuta kuin haudalle povaa. huono
Jaa, mut mahtaisiks noi kapakit olla jo auki? Kyllä ne... Kiitos. Arvon yleisö, Arvid Wilberi tulkitsi näin loistavasti bluesia meille. Seuraavana kuitenkin haluamme esitellä teille naisihanteemme. Me olemme kaikki poikamiehiä, mikä tällä ihan vinkiksi sinne, ja melko kokemattomia kaikki muut paitsi megaruuhi Eetu, joka on jo päässyt pussaamaan. No. Mutta seuraava kappale kuitenkin kertoo siitä, että millaisia naisia me haluamme. Älkää olko kovin pelokkaita, koska tänään emme ole kovin kriittisiä. Ihan rohkeasti, rumemmatkin voi tulla jonottamaan. Ja meitä saa myös valokuvata, vaikka noita amerikkalaisia ei saa. Hiljaiset ja halukkaat, ketterät ja kurvikkaat, sellaiset me haluaisimme. Hiljaiset ja halukkaat, ketterät ja kurvikkaat, sellaiset me haluaisimme. Ei värillä oo väliä, eikä liioin korvien välillä, riittää kun on kaunis niin kuin me. Naiset sortuu renttuihin ja muihin riskiveikkoihin, sellaisiin miehiin niin kuin me. Hiljaiset ja halukkaat, ketterät ja kurvikkaat, sellaiset me haluaisimme. Kahdeksan hyvän tapaista, moitteetonta naista, varalle vielä muutama. Jos 8 ei löydykään, niin vähempäänkin tyydytään, kierrätykseen ne pistetään. Hiljaiset ja halukkaat, ennen kaikkea rikkaat, sellaiset me haluaisimme. Hiljaiset ja halukkaat, ketterät ja kurvikkaat, sellaiset me haluaisimme. Hiljaiset ja halukkaat, ketterät ja kurvikkaat, sellaiset me haluaisimme. Et cetera. Kiitoksia. Hiljaiset ja halukkaat. Mut poja ei minun mielestäni tän tyyppinen iskelmä alkaa nyt saikkomaan. No mitä sä Kossen nysin meinaat Me voitais vetää jotain muunlaista välillä. Hei Kosset, hei. Mä voisin laulaa yhden laulun tähän väliin. Mä olin jo Espanjassa. Mä voisin sen vähän. Mitä? Joo, Mexico City soltti. No ei se ole Epsania nähnytkään koko Äijä tulee Oh, röystäile. Pese toi oli ja sekuri toi oli vielä enemmän ja nättei. Kyllä sillä Rito jo ollut, juu. Laula sit se laulu kai. No niin, saaks mä aloittaa? No pikkuhiljaa. Hän tanssi kun mä hänet näin, Meksikossa käydessäin. Kaikki halusivat saada Ladonna Rohaa. Hän oli lapsikasvoinen, mut heti kertoi hymyille. Paras olla paljon kultaa, jos mua haluaa. Acapulcon kulta, etkö muilta saa kultaasi? Mä sain lupauksen sulta, mut sä häivyt ja veet Acapulcon kultaan. Oliko sun taas sellainen lapsen kasvuinen morsia siellä? Älä viitä. On kuulunut juttu. Mitä se Acapulco-kulta oikein on? Se on semmoista tupakki, kun ne käärii itse sieltä. Ja aikas vahva on, pyötty meinasi vaikka polta sen askin päivässä. No kyllä olet sen näköinen. Ei sitä laulumeno jatkuu ollenkaan. No kyllä se pitänyt olla niin kiireiset. Hän oli kauniimpi kuin kukaan. Sitten hän sanoi, olen puta. Mä kysyin, mikä puta on? Ja hän kertoi, rokari, sain kasan rahaa. Mä tekilaa ja jotain kamaa. Sitten sammui valot ja hän minut imuroi. Acapulcon kulta, etkö muilta saa kultaasi? Mä sain lupauksen sulta, mut sä häivyt ja veit Acapulcon kultaan. Acapulcon kulta, etkö muilta saa kultaasi? Mä sain lupauksen
ja vein takapuukon kultaan. Sä häivyt ja vein takapuukon kultaan. Kyllä mä olen pojat fundeerannut sitä, että kyllä Suomi sentään on hyvä maa. Ja mierrot tupakit. Ja tästä sitten ei enää puhuta tämän jälkeen. Kiitoksia. Meidän orkesteri on ehkä syytetty aivan syyttä suotta siitä, että meillä on jonkinlainen yrittäjän vahva miesnäkökulma ja sitä paitsi ehkä vähän sovinistinenkin. Se on aivan väärin. Nimittäin seuraava kappale, joka on myös meidän tällä ensimmäisellä LP:llä, niin se on sellainen tyypillinen suomalaisen miehen mustasukkaisuus, itkuvirsi ja narina, kun nainen huitelee ympäri maailmaa. Kappaleen nimi on Puolikuu. Joo, se sininen valo sopikin tähän biisiin hyvin. Hei! Nyt kun lauletaan puolikuusi, niin nyt tuo tämmönen sininen valo toimii. Joo, toi on hyvä. Vaikka tässä laulajat vaihtuukin, niin se voi luoda tunnelmaa sillä tavalla. Aika hämärä valaistus. Hei, toimii erittäin hyvin. Ai. Jees, tää sopii tähän biisiin. Annetaan aplodit valomiehelle. Jep. Kiitoksia, tää sopii tähän. Aloita vaan. Puolikuu, miksi ikkunastain kylää? Tietäisitkö sä jotain, mikä multa unet vei? Näetkö sä mun rouvaa hilmassa läpi yön? Joku kundi kanssa tekemässä himon työn. Soitaks mä sen kotiin? Kysyisinkö missä Leena on? No jos se onkin siellä, olisinko tollo aivoton? Sulla on suuret mulkosilmät, näet halki tämän maan. Puolikuu, kerro kaikki, että hetkeksi rauhan saa. Puolikuu, kerro mikä mua nyt vaivaa. Jos mua muija pettää, alan sille hautaa kaivaa. Sulla on suuret mulkosilmät, näet halki tämän maan. Puolikuu, kerro kaikki, että hetkeksi rauhan saa. Puolikuu, miksi ikkunastain kylää? Tietäisitkö sä jotain, mikä multa unet vei? Kiitoksia. Kiitos, Kuolipuu. Saataisiko nyt herrat valoheittäjät vähän yleisöön valoa, koska kysymme teiltä vain yhden kysymyksen. Se esittelee myöskin seuraavan kappaleen. Vähän yleisöön valoa enemmän. Noin. Ihan henkilökohtainen kysymys. Älkää katsoko naapurit ja vastaatte vaan meille.
Onko joku saanut viimeisen 2 viikon aikana? Käsi ylös, kuka on saanut viimeisen 2 viikon aikana? Siellä reunoilla kanssa, eikö siellä ole kukaan saanut? Onko joku tipaton huhtikuu ja maaliskuun menossa? Kuulkaa, te olette niitä onnekkaita, jotka saatte laulaa seuraavan kappaleen aikana kertosäkeistössä, mikä menee niinkin yksinkertaisesti kuin sain. Voisu kultasana saattaa sua, mitä siitä vaikka tunne mua. Voisu kultasana saattaa sua, leikki tähän voisit innostua. Peura tartun nyt jo käteen mun, jos et tartu niin mä loukkaannun. Peura tartun nyt jo käteen mun, mennä teille näytä huoneen sun. Jaka yön mä tahdon kanssas vain, sua torppaan koko sunnuntain. Jaka yön mä tahdon kanssas vain, ja maanantaina huudan sain. Oi jumalaut minä, sain. No ihan totta minä, sain. Oi jumalaut minä, sain. No kyllä minä, sain. Tää maketa on rokkielämää, oi hoito mulle koko mellinpää. Tää maketa on rokkielämää, en koko yönä aio hellittää. Jaka kanssas tahdon lauantain, sua torppaan koko sunnuntain. Jaka kanssas tahdon lauantain, ja maanantaina huudan sain. Oi jumalauta minä, Sain. no ihan totta minä, Sain. oi jumalauta minä, Sain. oi jumalauta minä, no ihan totta minä, no kyllä minä, oi jumalauta minä, oi jumalauta minä, no ihan totta minä, oi jumalauta minä, Poja. Pieni tauko. Tehdään sillä valomies, että älä laita valoa ollenkaan, kun ne ennen kestää laulaa, kun naapurit näkee kuka on saanut. Pistä valot ihan pois, ja jaksaa laulaa lujempaa. Ihan salaa vaan laulatte, ettei naapuri näe. no ihan totta minä, no oi jumalauta minä, oi jumalauta minä, Yeah. ihan totta minä, no jumalauta minä, oi jumalauta minä, no kyllä minä, ihan totta minä, oi jumalauta minä, Kiitos avusta. Aplodit myös itsellenne. Seuraavaksi teille esiintyy meidän orkesterimme ainoa kunnollista työtä tekevä henkilö. Hän kertoo itsestään. Eli Eetu Vilperi, piirimyyjä, laulaa teille piirimyyjästä. Hänellä on myöskin meidän perheemme pesukone tässä instrumenttina. Turku Vilperi. Oletteko valmiina? Valmiina ollaan. Osastopäällikköni kertoi sen, must tulee piirimyyjä. Saan autoedun ja NMT, kun on piirimyyjä. Piirimyyjä, mä aina ryydän ja mun sananikin sä ostaa.
itselleen mä kerroin sen, musta tulee piirimyyjä. Appenikin on onnellinen, kun on piirimyyjä. Piirimyyjä. Mä aina ryydän ja mun sanani kissa ostassa. Taidetta. No firmani ei konkaan mene, nimi vain sen vaihtuu. 7 lihavaa mä myyn ennen kuin ne vaihtuu. Piirimyyjä, mä aina ryydän ja mun sananikin sä ostassa. Motelleissa mä stara oon, mä oon piirimyyjä. Vois sut huutaa, kun tulee piirimyyjä. Piirimyyjä, mä aina ryydän ja mun sananikin sä ostassa. Piirimyyjä, mä aina ryydän ja mun sananikin sä ostassa. Kiitoksia. Piirimyyjä. Näytäs Konsta, miten se seuraava, mikä se oli? Seuraavaksi soitamme kappale, mistä meidän kohdallamme tämä musiikillinen historia taru alkoi. Hyvä se on. Tervetuloa Länteen Andrei. Tulin paratiisin länteen, maatöihin rantaan Päijänteen. Löysin paikan niin taivaisen, sieltä sain mä aamiaisen. Ja ne lauloi, tervetuloa Länteen Andrei. Hantti hommiin meidän landeen. Tämä on tie taivaan kanteen. Tämä on tie vapauteen. Asemalta Vainikkolan minä säästin tulin jolon. Kuulin oudon maamme laulun. Asuntooni taakse alakovaja. Kun ne lauloi, tervetuloa Länteen Andrei. Hantti hommiin meidän landeen. Tämä on tie taivaan kanteen. Tämä on tie vapauteen. Tervetuloa Länteen Andrei. Hantti hommiin meidän landeen. Tämä on tie taivaan kanteen. Tämä on tie vapauteen. Hyvinvoin täällä jossain. Hyvinvointivaltiossain. Eihän mulla ollut mitään. Silti vielä joskus katson itään, kun ne laulaa. Tervetuloa Länteen Andrei. Hantti hommiin meidän landeen. Tämä on tie taivaan kanteen. Tämä on tie vapauteen. Tervetuloa
Kiitoksia kovasti ja me paiskataan sitten meidän encore-biisi tässä saman tien, ei teidän tarvitse taputtaa enää sitten niin kauheasti. Kiitos nyt näistä aplodeista. Ja sen perusteella esitellään veljeksistämme, esitellään nyt Reino, joka on näiden tähän mennessä loistavien sinkkutekstien taustalta. Arvon yleisö, tekstittäjä meidän riimin käsittelijä Reino Vilperi. Jos mä nyt luikautan teille yhden laulun tässä sitten lopuksi. No. Illalla kun sä menet nukkumaan ja luulet pääseväsi vihdoin rauhaan, silloin naapuri avaa jo radiota ja Vilperin perikunta tulee taas. kun naisesi kanssa olet kahdestaan ja hän melkein on valmis sua suutelemaan, hän nouseekin ja menee oven avaamaan, sillä Vilperin perikunta tulee taas. Olet sitä Suikkulassa päässyt käymään. No, hiukan tuo luittamon puolella. Mä kävin 2 kerrassa viime yönä. Kiss. Seppo on vetänyt taas. Kyllä se oli 18 Kalevan kankalla kuin viimeksi. Ota vähän pallaa. portsari J.P. toivoo ovi aukossa, että juhlarauha säilyis ravintolassa. Mutta juuri silloin saranat ne parahtaa, kun Vilperin perikunta tulee taas. Porthaanin puistossa tuoksuu kumipuu, siellä Vilperit toimii ja pallit heiluu. Yhtä kaikki pilvessä, jos olet taikamaas. Vilperin perikunta tulee taas. Suukan rupes saikomaan. Ei yhtä saikkoa. Kyllä se on hiukan räystäily tuolla. Vilperin perikunta tulee taas. Saku. Kiitoksia arvon yleisö. Me esitämme teille vielä kauniin a cappella-kappaleen aivan ylimääräisenä. Tämän on aikoinaan sattumoisin serkkumme Pepe Wilberg. Kaksos V:llä ja sitten myöskin pehmeä Ei P. siis Wilperi, vaan Pepe Wilberg. Joka ei kuulemma oikein omasta versiostaan tykännyt. Toivottavasti dikkaa tätä. Me pidämme tästä valmiina. Vaik olet heikko nainenkin, saat miehen kyyneliin. Vain murrat hänen sydämen, lähdet pois ja sanot näkemiin. Saat miehen kyyneliin, se helppoa on. Saat miehen kyyneliin, sä lähdet vain pois ja niin itkee. Kiitos.